sanoa, minkälainen mun tavallinen päivä. Useimmiten se on sellainen, että mä saan ottaa aamut rauhassa ja se on helvetin tärkeetä. Sitten voi taas tehdä niin kuin vaikka 12 tuntia yötä myöten hommia. No onhan mun tietyt rutiinit tietenkin, mutta ne on niin kuin mun omia rutiineja, eikä minkään, kenenkään toisen ihmisen sanelemia. Niin kuin. Mä pystyisin nyt tehdä jousisuvituksia varmasti jossain toimistossakin 8-4-mah-p. Ja mä nauttisin siitä. Mutta en mä ehkä tekisi niin hyvää duunia. Kyllä mä luulen, että se on sen kaiken ehto, että saa itse määrätä, milloin sitä työtä tekee. Silloin kun saa tehdä duunia, se duunin tekeminen on onkolle tärkeetä. Ei siinä ole mitään järkeä tehdä rahasta töitä, semmoisia töitä, mistä ei pidä. Jos sitä tekee vain rahasta, koska ne rahat menee kuitenkin jonkun toisen taskuun, sä saat itse vaan jotain roposia. Sä teet jotain, mistä sä et pidä rahasta, mutta sä et saa siitä mitään, vaan joku toinen saa. Sille työntekijälle siinä ei mitään järkeä, ellei siis nauti siitä hommasta. Kun köyhä, niin sitten se raha on aina mielessä. Et en mä tietenkään tiedä, mitä mä haluan, kun mä oon 70-vuotias tai 50 tai 40 tai edes pari vuoden päästä. Mutta mitä mä seuraavaksi haluan, niin mä haluan päästä niin jotenkin omille, niin mä haluan murehtia laskuja ja vuokraa joka saatana kuukausia. Mä haluan ostaa sitä juustoa sieltä ruokakaupasta, kun mä haluan. Ja mä haluan ansaita ne rahat tekemällä sitä, mitä mä haluan. Se on mun tavoite, että mä pääsin silleen omilleni elämässä. Ja sitten varmaan tulee taas seuraava tavoite, kun on päässyt siihen. Jos siihen pääsee koskaan. Ei se nyt mulle ainakaan sovi. Ja varmaan oikeastaan aika harvalle minkään alan taiteilijalle. Se on niin eri. Se on ihan järjetöntä arvottaa tollaisia hommia niin kuin rahalla.